Siinä näkyy tuo uusi verkkokaupan osoite vkstore.fi. Ja Urjalassahan tosiaan tämä Valajärven kartana on, ja tuota, siinä on tuota keolakoneetta on, ja kaiut, humminpörtin kaiut löytyy kanssa, ja pilikkikäyttö ja tuota venneessä sun muu. Ja tuollahan on sitten Valajärven kartano 7-8.4. Ylöjärvellä tuolla perhomessulla mukana. Ja tuota, sitten keväällähän tullut muita messuja, Riihimäkkeä sun muita sitten erämessuja ja näin poispäin. Ja tuota, sitten kohta tullut sitten Valajärvelle, niin saadaan nuo pottukoiratarrat ja kalamitta uudestaan. Ja ne piti uudestaan nyt tuota, painattu niitä ja tuota, niitä suoha ja varmaan myöhemmin tuossa sitten huppareita ja pottukoirat kalastaa huppareita ja semmoisetkin tullut myyntiin ja tuota, niitäkin on kyselty, niin kaikkea koitetaan sitten suoha ja sitten minä tein tuonne Valajärven kartano, vielä ei julkaista sitä YouTube-kanavata, mutta sinne tein sitten esittelyvideoita kaikista tuotteista kanssa ja semmoisia tarkempia ja näin pois päättä. Kyllähän tässä projektia keväälle on vaikka minkälaista ja tuota, koetetaan tuota, saada matskua linjolla. Kohtahan sitä pitää tuossa lähteä tuosta pilikille. Lunta on satanut tuossa hirveästi, mutta katsotaan, että olisiko sillä ahven tuota purulla. Toivottavasti. Mutta tosiaan, niin vielä on perhomessulla Ylöjärvellä 7-8.4. niin Valajärven kartanoa sitten perhovehkkeitä ja uutuuksia niin myymässä. Mutta ei mitään, näihin kuviin ja tunnelmiin ja jatketaan tästä kohti pilkkivesi. vkstore.fi